1. Ajan 301. Nyt pitäisi keskeltä 250. Oikea plus. Liukas. Ja nyt pitäisi keskeltä 120. Vasen plus älä. Ja sidon nyppy keskeltä. Hyppää. 250 alas. Oikea 4. Nyppy oikea plus leikkaa. Ja nyppy vähän oikealta 3. Vasen koo liukas. 150. Oikea eri. Huomio 5. Nyppy oikea koo leikkaa kivi. Heti vasen koo hämää. 100 ylös. Oikea plus 4. Nyppy 2 vasen eri. Ja nyppy oikea koo älä. 100. Nyppy täys keskeltä. 120. Vasen helppo. 150. Sidon nyppy keskeltä hyppää. 120. Sidon nyppy hyppää. 100. Nyppy 2. Oikea eri. 150. Huomio, jarrunyppy keskeltä hyppää. 6. Vasen plus lyhyt ja oikea eri. 4. Nyppy täys 8. Nyppy täys vähän vasemmalta 120. Nyppy täys keskeltä 250. Huomio nyppy vasen K viettää. 5. Oikea eri. Ja vasen täys. 180. Nyppy oikealta 3, vasen eri ahdas. 6, 1. Oikea K. 7. Vasen K pitkä. 4. Oikea eri yli. 180. Sisältä. Vasen eri 7. Nyppy täys. 180. Oikea plus liukas. Ja nyppy täys keskeltä alas. 8. Vasen eri. 5. Oikea plus jatkuu yli. 200. Vasen K. Ja nyppy 2 oikea helppo. Ja vasen eri. 200. Suoraksi tuo, joo. Oikea eri, heti vasen plus. 5 hämää, oikea K. Ja nyppy 2, oikea plus älä. 6. Vasen K tosi ahdas. 4. Vasen K pitkä. 5. Nyppy oikea plus. Sumppuun 5-1. Oikea helppo. 100. Pikkunyppy 3 vasen eri. 100. Huomio oikea K kääntyy. Ahdas älä. 4. Vasen eri yli tien älä. Sumppu. 200. Nyppy täys 100. Vasen helppo. Ja sidon nyppy keskeltä 5. Vasen eri. Ja oikea K leikkaa. 4. Nyppy vasen K älä. 201. Huomio vasen miinus tosi ahdas. Ja hidas oikea pitkä aja. 2. Vasen nopee. Isolle. 120. Oikea tiukka ahdas älä. Ja vasen tiukka pitkä. 301. Pikkunyppy. Odota oikea eri yli sisältä. 150. Vasen plus heti oikea K yli sisältä. 200.
Nyppy vähän vasemmalta 8 maali. Oikee K kirraa, heti vasen plus. 5